No niin, what's up YouTube ja tervetuloa uuden videon pariin. Hei, niin kuin näette vieressäni on Aatu Räty. Morjesta Aatu. Hyvää päivää. Ei ole vasta 17-vuotias. Kyllä. Miltä tuntuu pelata liikaa 17-vuotiaana? No ihan mahtavaa. Kiva päästä kovia pelejä pelaamaan ja mahtavaa jos päästä just Kärppiin pelaamaan. Se on kasvattajaseura ja huippujoukkue, niin mahtavaa pelata täällä. Välillä näkyy, että sua ei niinku näy kokoonpanossa, niin missä nää niinku pelaat? Pelaatko sä A:ssa myös vai? Joo. Silloin kun ei mä haluu liigaa, niin mä pelaan ainus. Nyt kun oot päässyt niinku näihin liigaympyröihin, niin ihan pakko kysyä, että kylläkään niinku naiset on alkanut kiinnostua. En kommentti. Mä oon haastanut sut tänään. Miten oot muuten valmistautunut? Aamulla kun heräsit, niin varmasti oli semmonen pelipäivä. Joo, pelipäivä kyllä. Iso jännitys. Koko päivä valmistautunut. Joo, itellä ei jännitä yhtään. Täytyy sanoa, että meillä on tänään 3 erittäin mielenkiintoista haastetta. Ensimmäisenä me vetää ylärimaskapa. Sen jälkeen me vetään kännikiekkoskapa, jossa pyöritään siis mailla ympärillä. Näette kohta. Ja viimeisenä ilmaveiviskapa. Miten tuo ilmaveivi ootko harjoitellut? Pienempänä silloin kun Granlundin vetiin, niin silloin on kyllä paljon uilla tehty, mutta ei ole pitkäänkään tarvinnut. Kuka muuten sun esikuva? Onko Granlundi? Ei, semmonen ehkä Sebastian Aho ja Sidney Crosby. Okei, ne on ihan kovia. Elikkä ensimmäinen skapa ja molemmilla on 4 kiekkoa. Kuinka muuten onnistuu laukominen ylärimmään? Katsotaan, yleensä kyllä lähtää maaliin, mutta jos tähdään nyt ylärimmään, niin katsotaan onnistuu. Katsotaan. Mullahan itellä siis ei varmasti tuo onnistuu, mutta aloitetaan skapailla. Let's go! Ensimmäinen vuorossa AQ-räpi. Taisi olla tolppa. Onhan tuo, siis tuo lähtee kovaa. Ei, come on. Nyt ollaan vielä pelissä mukana. 2 menetetty ohi. Ei yhtään. Nyt on niinku, meikä vettää joku kunnon ripulirantei tästä ja saa sillä. Miten paljon muuten veät? Aika kovan näköistä oli. Ei mittaa hajua. Kerran on 152 liigapelissä, mutta en tiedä onko. Onko tota totta? No niin, katsotaan sitten kun ollaan kännissä tossa, että vaikka nää mua päin. Toivottavasti et nyt lähtee eka. Ensimmäinen päin mäntyjä. Ei. Toinen päin mäntyjä. Ei. Nyt on lähellä. Viimeinen. Jos tää ei mene, niin otetaan äkki kuolemalle. Noh, tuo oli heiko. Toivotaan nyt, siitä lähtee. Ei. Ei. On lähellä, mutta ei riitä. Käy molemmissa tolpissa tyylikästä, mutta se ei riitä tällä kertaa. Ei. Ei onnistu. Me ammutaan vielä huomenna. Tuli lähellä. Se on lähellä, mutta ei mene. Boom! Kerrankin näytti, että äijä otti tosissaan niin heti osa. Saanko mä vielä sen yhden mahdollisuuden? Meikällä vielä mahdollisuus. nyt on tiukat. Viimeksi voitin Topi Niemelät. Mulla on 1 voitto tällä kaudella. Yhtä häviötä ollut. Niin kyllähän tässä on niinku tiukat paikat nyt. Ensimmäinen skapa. Ja voittaja Aatu Räty. Lähtikö niinku suunnittelit vai tuliko aivan puskista? Totta, kyllä mä ajattelin voittaa, mutta 7 missattua tohon alkuun ei ole ikinä hyvä. Niin, että et ole ihan tyytyväinen omaan suoritukseen. No voitto tuli, se riittää. Se riittää tällä kertaa. Ei muuta kuin mennään toisen skapan pariin, joka on kännikiekko. 1-0 Aatulle. Kyllä tää on harmittava tilanne. Mulla tietenkin on ollut tässä loukkaantumisia. Mulla oli solisluumurtuma hetke, jonka takia tuo ensimmäinen skapa ei onnistunut. Mutta nyt päästään kännikiekon pariin. Mutta äijä, sulla on drafti. Ei nyt, vaan ensi kauden. Ja sun on povattu niinku ykkös. Ykköstyypiksi siellä. Miltä se niinku tuntuu? No hyvältä. Tuntuu, että saa niinku näkyvyyttä ja porukka arvostaa mun peliä, mutta turha sitä vielä miettiä, siihen on niin paljon aikaa. Niin onhan siihen aikaa, mutta varmasti niinku vaikuttaa jo tämän päivän tekemiseen. Joo, ja antaa niinku itseluottamusta omiin kykyihin ja just niinku antaa motivaatiota reenata enemmän. Joo, se on kyllä. Meikin pitää sitten peukkuja parin vuoden päästä, kun se tulee. No niin. Mutta nyt otetaan kännikiekko, eli 20 kierrosta näin. Jonka jälkeen yksi kiekko tuosta ja yritetään osua maaliin. Nyt sä aloitit äsken. Sä voit mennä nyt. Nyt on meikän vuoro. Otetaan tuosta. No nyt on hyvä. No niin. Saman tien lähtee tuosta. Kairaa. Päästään kohta pilkkiin tuosta reiästä. Siinä oli ihan hyvä. Siitä lähtee. Ei saa. Hei, nyt pyöri. Nyt näkyy
silmistä asti, että nyt lentää päässä. Huu, vielä ollaan pelissä mukana. Kolmannet tiedoksi. 10. Tuolla. Ei jumala. Ei! Boom! Sinne menee! Come on! Sulla on mahdollisuus tasoittaa nyt. Nyt aletaan sitten surkea. Mä muuten unohdin kysyä yhtä asiaa tuossa alussa. Että jos mä voitan tän skapaan, niin lupaako pistää arvon taas mun maailman seuraajien kesken? Käy. Elikkä mä tarvin 2 voittoa. Nyt kotikatsomossa, kättä yhteen mulle. Ja nimmarilla varustettu tietenkin. Kyllä. Siitä lähtee. Ja alkaa olla silmiä nähden sekaisin vetää. Oi oi, ihan kesken. Meni jopa kameran jalkakin paskaksi. Joo, onkohan mä nyt tarpeeksi? Joo, vittu. Boom! Come on! Vielä ollaan pelissä. Nyt on vetänyt. Siitä lähtee! Eikä vaan, nyt menee liian hyvin. Mitenköhän me ratkaistaan tää? Otetaanko tuolta takaisin sitä viimeinen? Okei, takaisin nyt. No niin, tästä lähtee. Jos nyt ei tule ratkaisua, niin sitten otetaan tuolta. Joo. Tää on se kisa, jossa mulla on viimeinen mahdollisuus voittaa tuon sun maailma. Nyt niinku joudutaan taistelemaan. Otetaan Aatu Rätyn taktiikka. Nyt puntti tutis. Boom! Suoraan keskelle! Come on! Siitä lähtee. Come on! Boom! Come on! Nyt ottaa koville. Mä otan seuraavan niitä, kun laittaa mailaa. Ja... Oho. Nimenomaan, nyt ollaan sitten mailassa kiinni. Pakko kysyä, että mikä tuo sun maila on? Se on CCM Trigger 3D. Eli joku pro. Joo, ja omalla lavalla. Viimeinen skapa on sitten ilmaveivi skapa. Äijä on harjoitellut Kralundin jälkeen tietenkin. Meikä ei ole ikinä niin oikein edes reenannut. Molemmilla on 4 kiekkoa, katsotaan miten menee. Ei muuta kuin sä varmaan haluat aloittaa, joo, saat aloittaa. Kunnia vieraana tänään, niin ei muuta kuin let's go! Ei, come on! Tästä lähtee. Jaa. No niin, siitä lähtee. Ei, come on! Vielä ollaan pelissä! Ja seuraavaksi vuoro on 3. yrittäjät. Aatu Räty. Ei, on lähellä, mutta ei riitä. Hei muuten, milloin vielä pelissä? Jos joskus tulee paikka, niin lupaako me? Ihan varmasti. Jos tulee hyvä place, niin sitten Aatu Räty vettää ilman veivi. Ei, siis tässä ei ole mitään järkeä. Come on! Helpot pois. Nyt on niinku oikeesti pakko alkaa onnistua. Lähtee tulemaan. No niin, viimeisen vuoro on Aatu Räty. Nyt on sitten mailasta kyse. Nyt pelataan buuuu. Oi, come on! Yllä rima! Ja katsokaa, hei, legendaarinen Aatu Räty ilme. Juuri toi, se legendaarinen Aatu Räty ilme, niin kerroko siitä tilanteesta? Aikamoinen ryöstö. Joo, sain kiekan aika lailla tohon noin tyhjiä. Pistä yksi ihan hyvä veo, mutta en muista kuka oli Hitkilän maalissa, mutta ryösti aika pahasti. Se ilme on niinku, se on legenda. Joo, sitten suu auki, siinä oli monttu auki ja hetken mietit, että miten tehdään maalia, mutta ei siinä se enempää. Jos mä teen, maila on meidän ja voitto on täällä. Ei, come on! Mitä tapahtuu? Mä en olisi todellakaan uskonut, että mä tätä voita, mutta... En minäkään. Suoraan sanotusti et sinäkään. Miten niinku tää omasta mielestä, tää viimeinen, tää piti olla sun heini? Tää piti olla mun. Hyvä ilmavivi sai siitä, mutta yläri mä oon laitoin. Niin, se oli... Äijä lähti sitten. Meni erittäin tiukille, mutta niinku sanoit tän mailan merkin, saahanko me siihen vielä sun nimmarikaupan päälle? Saatte. Mä käyn laittaa tuolla kopissa. Joo, ja laitetaan sitten tämän videon lopussa on tiedot, miten tuo Aatu Rätyn maila voi voittaa. Miten teillä tästä... Oota, kun tää kuvataan tammikuulle. Mä sanoin, että... Heittää mitään huomenna hommia. No ei mitään. Kiitoksia erittäin paljon, että pääsit mukaan ja lähit tähän
me saatiin sun maila ja siis me juhlitaan tätä kotona. Meillä on siellä jo kaikki valmiina. Tei siinä, kiitoksia. Kiitos. Ja palaillaan asialle. Mun nimi oli Korjoske Topias, hän oli Aaturet. Morjesta.